Legendary Harley-Davidson. Miesten sarja. Wild thing, I love you. But I wanna know. Legendary Harley-Davidson. Miesten sarja. Hold me tight. Miesten sarja. Legendary Harley-Davidson. Spirit of Freedom. If our engineers had respected conventional thinking, this car wouldn't exist. Uusi Oras Optima takaa täydellisen suihkunautinnon. Jipi, uutisia! Ennen sinut pantiin selälleen ja tämä peponalle. Mutta heti kun kävelet, voit vaihtaa parempaan. Se on helppo pukea ja riisua. Uusi Libero Up & Go on niin imukykyinen, että parempaa vaippaa ei ole. Hoitopöytä myytävänä. Libero Up & Go. Ainoa oikea housuvaippa. Nyt Seppälässä. Tiesitkö, että faksit voi laittaa matkaan paljon mukavammallakin tavalla? Ainakin jos käytössäsi on Canon. Kaikkia Canon arkkifakseja voi ohjata tietokoneella. Syksyn halutuimmat City-sokoksesta. Quality Excellence. Hienostunutta laatua. Maxima QXV6. Nyt Nissan liikkeissä. Hankkimassa etua, siinä on itua. Hankkimassa tietoa, meno ei ole mietoa. Web-kioskilla, tyttölillä, ostoksilla. Web-kioskilla, tyttölillä ja jätkät kan. Toki. Tökkimässä ruutuu, tuutuu, juutuu. Siinä on kulti ideaa ja multimediaa. Web-kioskilla, tyttölillä, ostoksilla. Web-kioskilla, tyttölillä ja jätkät kan. Toki. Turussa ja Raisiossa Nissanit myy Tavoite-autokeskus. What that fucker did.